Nyt Me ollaan ryhmä 27 ja meidän aiheena on Google IaaS. Mä oon Joona Helin. Jose Halme. Mika Hapuli. Ja Antti Ahonen. Eli miksi IaaS on tärkeää ICT:ssä? Ja IaaS tarkoittaa siis Infrastructure as a Service, eli suomeksi infrastruktuuripalveluna. Ja yritykselle IaaS mahdollistaa kustannustehokkaan ja skaalautuvan infrastruktuurin omiin tarkoituksiinsa. Kustannustehokkuus näkyy niin, että yritys ei tarvitse investoida kalliisiin laitteistoihin, ja he maksavat vain käytetyistä kapasiteetista. Skaalautuvuus näkyy taas siinä, miten helppoa resursseja on lisätä tai vähentää tarpeen mukaan. Käytännön esimerkkejä on esim. Että pienyritys voi käyttää IaaS skaalautuvana IT-alustanaan, ja suuryritykset hyödyntävät sitä analyytikan käsittelyyn. Esimerkkejä IaaS-palveluista ovat virtuaalikoneet, tallennustila ja verkkoinfrastruktuuri. IaaS on hyvin keskeinen tekijä tekoälyn, datan ja automaation hyödyntämisessä, ja tämä johtuu siitä, että IaaS mahdollistaa joustavasti suuren laskentatehon, mitä tekoälymallien kouluttaminen ja datan analysointi vaativat. Google Cloud Platform, eli lyhennettynä GCP, on Googlen tarjoama oma pilvipalvelualusta. Se sisältää yli 100 palvelua datan käsittelyyn, tallennukseen ja analysointiin. Näistä palveluista keskeisimmät ovat kaikille tuttu Cloud Storage, joka on verkkopohjainen palvelu, mikä mahdollistaa tiedostojen tallentamisen pilvessä. Sitten kaksi vähemmän tuttua, BigQuery ja Kubernetes Engine. BigQuery on Googlen pilvipohjainen tiedon analysointi- ja tietovarastointipalvelu. Se mahdollistaa erittäin nopean kyselyjen suorittamisen suurilla tietomäärillä, eli näin lyhennettynä siis parantaa suorituskykyä. Kubernetes on avoimen lähdekoodin järjestelmä, joka automaatioiden avulla hallinnoi ja orkesteroi kontteja, parantaa sovellusten siirrettävyyttä ja skaalausmahdollisuuksia, eli sekin lyhennettynä siis tukee pienten ja suurten sovellusten hallintaa. Lukuisista palveluista Google Cloud Platformin vahvuudet sen käyttäjille ovat skaalautuvuus helpon resurssien hallinnan takia, turvallisuus Googlen maailmanlaajuisten tietoturvatoimien ansiosta sekä globaali kattavuus, sillä Googlella on palvelimia jokaisella mantereella, mikä varmistaa palveluiden nopean saatavuuden jokaiselle. Google verkko- ja tallennuspalvelut. Verkkopalvelut tai verkkopalveluista niin on Google Cloud VPC eli Virtual Private Cloud. Se mahdollistaa eristyön verkon luomisen Google Cloudissa. Se skaalautuu globaalisti kattaen useita alueita ja vyöhykkeitä. Sisältää tietoturvatoimintaa, kuten palomuuria, yksityiset IP-osoitteet ja salatun tiedonsiirron. Ja se tukee hybridipilviä ja monipilviympäristöpalveluita, kuten Cloud Interconnectia ja Cloud VPN. Sitten tallennuspalvelut, Persistent Disks, joka on Google Cloudin tallennusratkaisu, joka tarjoaa pysyvää ja luettavaa tallennustilaa virtuaalikoneille. Säilyttää tiedot virtuaalikoneen sammuttamisesta huolimatta ja tarjolla on kahta tyyppiä, tietotallennustyyppiä, jotka on SSD ja HDD. SSD on nopeita sovelluksia varten, kuten tietokontoja, ja HDD on edullinen ratkaisu suurin datamääriä pitkäaikaiseen säilytykseen. Sitten Cloud Storage on Googlen pilvipalvelu, jossa voit tallentaa ja hallita suuria määriä dataa, kuten kuvia ja tiedostoa. Siellä voi valita eri säilytysluokkia riippuen siitä, kuinka usein tarvitsee tiedostoja ja kuinka kauan niitä pitää säilyttää. Verk... No, anna mennä vaan. Autonomia. Autonomia tarkoittaa käyttäjien kykyä hallita omia resurssejaan ja tehdä päätöksiä itsenäisesti ilman ulkopuolisia esteitä. Google Cloudin IaaS-palvelut tarjoavat autonomian monella tavalla. Skaalautuvuus ja joustavuus. Palvelut kuten Google Compute Engine ja Google Cloud Storage tarjoavat joustavan infrastruktuurin, joka skaalautuu tarpeen mukaan. Tämä mahdollistaa sen, että yritykset ja kehittäjät voivat luoda ja muokata resurssejaan itsenäisesti. Kustannusmalli ja resurssien hallinta. Maksat vain käytöstä malli, joka tukee autonomista päätöksentekoa.
Käyttäjät voivat hallita omaa budjettiaan ja skaalata infrastruktuuria tarpeen mukaan ilman huolta ylivoimaisista kustannuksista. Antaa siis esimerkiksi yrittäjille aika lailla täyden kontrollin resursseista ja sitten myös niistä kuluista. Automaatiotyökalut. Google Cloud tarjoaa paljon työkaluja, jotka tukevat autonomista hallintaa ja prosessien automatisointia. Näiden avulla yritykset voivat automatisoida vaikka varmuuskopioiden tekemiset ja muuta sellaista. Innovaatio. Innovaation tukeminen on keskeinen osa Google Cloudin filosofiaa. Google tarjoaa kehittäjille ja yrityksille työkalut, joiden avulla he voivat kokeilla, rakentaa ja kehittää uusia ideoita ja ratkaisuja ilman rajoituksia. Nopea kokeilu ja prototyyppien rakentaminen. IaaS-palvelut mahdollistavat sen, että yritykset ja kehittäjät voivat nopeasti kokeilla uusia ideoita ilman, että heidän tarvitsee investoida kalliisiin laitteistoihin tai odottaa pitkäaikaisia asennuksia. Nopea skaalautuminen ja globaalit markkinat. Globaali infrastruktuuri takaa sen, että sovellukset ja palvelut voivat tavoittaa maailmanlaajuisen yleisön. Data-analytiikka ja tekoäly. Google Cloud tarjoaa edistyneitä tekoäly- ja koneoppimistyökaluja, jotka auttavat käyttäjiä luomaan sovelluksia ja palveluja. Nämä palvelut siis mahdollistavat suurten datamäärien käsittelyn ja analysoinnin ja tekoälyn hyödyntämisen ilman, että yrityksen tarvitsee huolehtia infrastruktuurista. Yhteenvetona siis Google Cloud Platform on luotettava infrastruktuuri, joka on suunniteltu suorituskykyä ja turvallisuutta varten. Laajuus tukee sekä pieniä ja suuria yrityksiä, ja sen Googlen eri palveluiden laaja tarjonta mahdollistaa kaiken keskittämisen yhteen paikkaan. Googlen huipputason teknologia ja innovaatio myös pitää cloudin IaaS-palveluiden huipulla myös tulevaisuudessa. Google Cloud tarjoaa myös virtuaalikoneita Google Compute Engine-palvelun kautta, joka antaa käyttäjälle mahdollisuuden luoda, hallita ja skaalata VMItä pilvessä. Ryhmän jokainen jäsen meillä osallistuu tiedonhakuun ja konkretisointiin. Jaamme kaikille omat tiedot luettaviksi esitykseen, mutta tehtiin koko homma yhdessä. Sitten vielä lähteet. Kiitos. Kiitos.